No niin, päivää. Kello on 3:30 lauantaina ja mä oon täällä tämmöisellä, en tiedä mikä tää saari on, mutta tää oli niin pitkälle, minne mä pääsin ilman, että tarvitsee mennä uimaan, koska nyt on joka paikka veden saartama. Näin. Hyvin täällä voidaan ja lämmin on niin, että joudun jättää takin tonne saaren alkupäähän. Itse asiassa varmaan Kaappari alkupäähän. Ja jos tästä nyt millään pystyy näkemään, niin tossa kun on toi pieni mänty, niin sen toisella puolella on, eli tuolla puolella on Joutsenia 2 kappaletta. Jos ne vaikka lähtis lentoon, niin voisin ottaa niistä kuvan. Jees, eipä tän ihmeempää.